Se tuntuu siis ehkä lievästi niskassa. Roikupas hetki. Nesta mesta ja täällä taas! Tuloskäärättäis, hyvät naiset ja herrat, ja mistä mies on kotosia, mikä nimi? Aladdin. Aladdin! Hello, Aladdin! Kiva, kun tulit showhun. Sanoiko Al vai Aladdin? Tai kuin olis Ladi? Tule tänne, poika! Moikka, Ladi! Löin pääni lujempaa kuin luulin. Savuttako? Kuule jätejämät! Oh, sori Cheetah. Kärähtikö karvat? Joo! Mattomies! Sit on ainakin 1 000 000 vuotta. Annas hapsua hanskaa. Jee! Jou! Hei! Ootko sä paljon pienempi kuin mun viimeinen herra? Tai sitten mä oon rankatkin isompi. Kato sivulta. Elämä vaan oli honnu. Hei, hetkinen, herra. Minäkö? Julis! Anta just pian. Ja mitä sä toivoisit? Tältä uhkealta. Ja hyvin säilyneeltä. Ja usein nimitoidulta. Vaan tuskin. Tuplatulta. Tältä lampun hengeltä. Ja tässä ehtoona suoraan lampusta. Tässä siis teidän henkilökohtainen toivomusten toteuttaja. Kiitos! Wow. Toivomuksia. Siis 3 kappaletta. Ja eikä toivota lisää toivomuksia. That's it. 3. Unohda stress. Ei vaihtoja, palautuksia tai korvauksia. Nyt tiedän, että uneksi. Herra! Sä tuskin tajuut tätä tilannetta. Just sit down. Mä vähän palasen sulle näitä mahdollisuuksia.